Taivaanvuohi ilmestyy yömuuttajana Suomeen huhtikuun alusta lähtien. Nämä taivaanvuohot ovat joutuneet lumien yllättämiksi, mutta suurta hätää niillä ei ole, koska maa on kuitenkin sulanut. Taivaanvuohi on tykästynyt keväisin myös tällaisiin vetisiin pellonojiin. Muuttoaikana keväisin taivaanvuohen saattaa nähdä myös ruokailevan tällaisilla tulvapelloilla. Havaitseminen on mahdollista, koska pellon kasvusto on lyhyttä. Kesän tullen ruokailevaa taivaanvuohta onkin jo huonompi havaita kasvuston seasta. Laji on helppo määrittää sen ehkä koko Suomen linnuston suurimman klyyvarinsa vuoksi. Se on vankka ja pitkä. No, kuovillakin ja joillakin muillakin kahlaajilla on pitkiä ja hoikkia nokkia, mutta taivaanvuohella se on kokoon nähden suhteeton, mikä tulee hyvin esiin taivaanvuohen joskus istuskellessa näkyvällä paikalla. Kevään kuluessa ja joskus kesälläkin kuuluu rantaniittyjen yllä omituinen määkinä. Taivaanvuohi siellä lentää soidintaan ja päristyttelee pyrstösulkia. Taivaanvuohella on erittäin hyvä suojakuviointi. Harvemmin tuo määkiä tulee esiin ruokailemaan niin kuin tässä. Ei varmaan voinut vastustaa kiusausta, kun tämän joen poukamo tyhjeni vedestä ja paljasti mainiot ruokailumaat. Taivaanvuohen pään ja selän kuvioinnit ovat kuin kuivuneita heiniä, ja maastoon sulautuminen on lähes täydellistä. Taivaanvuohi on saanut suokukon ruokaseurakseen, ja kukko saa näin luvan toimia kahlaajien koko verrokkina. Regulus kertoo 100 vuotta vanhassa pakinassaan taivaanvuohesta näin. Kovista töyryistä ja kalliomäistä ei taivaanvuohi pidä. Luonto neuvoo sen oleskelemaan vesiperäisillä mailla, soissa ja rämeiköissä, missä kosteudesta ei ole puutetta, ja missä sen vuoksi on sille sopivia ravintoaineita runsaasti saatavissa. Sen ruokalista sisältää kaikenlaisia pieniä vesi- ja ryömiä eläimiä, hyönteistoukkia, nilviäisiä, matoja ja sen sellaisia. Voidakseen päästä käsiksi kaikkiin näihin otuksiin, rämpii se pitkävarpaisine jalkoineen liejussa ja vedessä yön läpeensä ja välistä myös päivälläkin. Se on erikoisesti varustettu tällaista elinkeinoa varten. Koivet ovat saaneet osakseen yllin kyllin pituutta ja nokka on sen asemassa olevalle olennolle oikein kallisarvoinen kapine. Se saattaa tulla kokonaista 75 mm pitkäksi ja on kapea sekä aivan suora, vihreähkön lyijynharmaa, musta kärkinen. Näin siis Regulus 100 vuotta sitten. Pariksen lentäessä ruokapaikan ylitse taivaanvuohi painautuu matalaksi, ja ainakin minulle tulee sen profiilista mieleen isonokkainen vesipääskö. Loppuvideo onkin sitten vuohien ruokailua musiikin tahdissa.
No, ei se nyt ihan tahtiin mennyt.